Moikka! Mä oon Maija, tässä on Lysti. Me aloitettiin Agility aikanaan One Mind Dogsin Agilityn perusteet -verkkokurssilla ja se oli meille ihan tosi sopiva tapa. Siinä oli valmis pohja, että mitä me tehdään, koska mä en tiennyt mistä kannattaa aloittaa. Ja harjoitukset oli tosi helppoja, niitä pystyi tekemään oikeastaan missä vaan, koska suurin osa niistä treeneistä ei vaadi mitään esteitä. Joten niitä oli helppo lähteä tekemään. Ja siis ennen kaikkea näiden harjoitusten tekeminen on ollut tosi hauskaa. Ja se on auttanut meitä rakentamaan semmoisen hyvän yhteyden. Ja se on mun mielestä Agilityssä ihan tärkeintä, että molemmilla on kivaa. Kyllä mä niin kuin näen nykyään, että kuinka paljon Lystin niin kuin taidoista suuri osa on nimenomaan sieltä niistä perusharjoituksista lähtöisin. Joten niihin kannattaa panostaa.